Terve vaan kaikille, jatketaan pitkästä aikaa Overlordia ja en tosiaan tiedä mitä me viimeksi tehtiin. Katoin sen verran sitä videoa, että täytyy löytää Bloomion Hive. Tämä ehkä pitäisi olla siinä The Moist Hollows. BF Domain Quests. Look at the Bloomion Lair. Vittu. Eikö se mukaan nyt ole ottanut sitä? Heavenspeak, no on, se löytynyt, jos mä oon Heavenspeakissa jo. Mennäpä tuon. Siis mä en ole varma, kun mulla saattoi hävitä tästä yksi pätkä. Mä en nyt ihan sata varma, hävisikö mulla yksi pätkä tää video jonnekin, ei näköjään, missä mä oon. Ilmeisesti mun pitää tehdä tämä uudelleen. Ilmeisesti pitää tehdä uudelleen tämä, vaikka enkö mä tämän tehnyt jo. Quick follow them. No vittu. Päätään sitten uudelleen tämä. Joo, mä tän kyllä vedän vaan tämän läpi sille nopeasti ja sitten tulen, tai siis laitan kuvauksen näköisesti päälle, että nähdään sitten. Noniin, jatketaan tästä. Just sain sen Bloominion Hivein tuossa, sitten löysin sellaisen kultasäkiin, missä saa tietyn määrän rahaa, kun se vie tohon. En tiedä paljon, kun mä sain rahaa, mutta nyt mulla on jotain 6-7000 ehkä rahaa, olisiko noin. Veikkaisin tuon jälkeen. Tuossa menikin vähän pitemmän kuin minä luulin. Mulla meni ehkä puoli tuntia tai jotain siihen suuntaan. Pelkästään tuon käymisessä. Että ihan mukava aika. Aha, hui vittu karkuiselle. Tulee lintuja. Missä olet päässä pois? Hyy, lintu, älkää tappaa minun tyyppiä. Hyy! Pois. Pois. These creatures are They are as deadly as they are stupid looking and fiercely protective of their eggs. Juu, älkää nyt tänne asti jahat kun läskit. Äiti. Ei. Hyvä, hyvä. Hyvä speak. Hetkinen, mitä vittua. Tuliko meidän samalle? En. Mikäs mun quest nyt on? Use the shivers to enter Heavenspeak. Find the source of the plague in Heavenspeak. Haa, elikkä mä en oo siis vielä ollut tuolla. Mikäs siinä? Mä muistelin, että mä olisin käynyt jo tuolla niinku sisällä, mutta no ei. Ei sitten. En ois halunnutkaan. Hehe, vitutus. Mutta joo, tästähän me päästäänkin sinne kohta puoliin. Onks tää vaan tämä, että sitten mennäänkin tuonne seuraavaan kohtaan. Kenekki tulee eessä, me päästään sinne tunneleihin. Niin kuin minä muistaakseni kyllä kävin jo, mutta mä satuin poistamaan videotiedosta tästä. Tai sitten ne on mulla koneella tuolla, mutta en vaan muista. Jompi kumpi. Ton mukaan ainakaan sen jälkin menee. Vähän, mutta ei vittu, zombeja, juokse! Noin, hyvä. Tuli vähän zombeja sille. Se olisi jäänyt kyllä yhtään varma, niinku, onko minä kääntynyt. Kyllä minä muistaakseni. Jep. Ei, on minä kyllä muistaakseni tämän käännyt. Hän on kyllä tosiaan varma. Mitä vittu? Ehkä mä en se käyntää, kun ei mulla ainakaan niinku savetus mulla olisi pitänyt olla tähän sitten, jos mä olisin käynyt. Kun minä muistin, että mä olisin käynyt tämän silloin niinku ihmisessä kun pelasin, mutta no käynpä sitten tuulen tämä läpi. No saattaa johtua toki siitä, että mä oon käynyt tämän kohan niinku yksin pelissä varmaan sen 4-5 kertaa, että ei sinne mitään. Miksi tässä nyt oikein pitäisi mennä? Mikä tuo on? Aa, niin tämä on tämä juttu. Juoskaapa sinne. Kaikki, no voi vittu, jätti sitten sinä aiheuttamatta perkele laatikon. Pituu siniset. Vähän turhen mä siniset. Oikos mä en tykkää aloinkin näistä siniset? Nää on niinku ehkä turhimpia mitä tästä pelistä löytyy. Siis kyllä nää on hyviä siinä, että nää hiilaa nämä omat. Ja niin edespäin, mutta muuten nämä on ihan turhia. Ja näitä nyt ei käytä sille normiasioissa mihinkään, sitten just pitää tehdä näin. Että pysyy mun on muutamat hengissä. Sillä tuli 10 nuita. Sitten ne kuolee, nyt on mukaan noita sinisekki oli 10, niin kukkaan ei silleen niin kuin ihan kuole. Mites vaikka vielä revivaisti, niin olisi ihan kiva.
Pikkuhiljaa tulee siellä niitä. No niin. Vois sillä ehkä ottaa vähän enemmän, en tiedä riittääkö jopa 10. Oho, vähän väsyttää. En kyllä usko, otetaan 5 pois. 5 sinistä pois ja sitten heitän ne tuonne ottamaan nuo loputkin. Onko ne rusket? Noin 5 rusketa sieltä, noin. Ja sitten vaan oottaa, että ne tulee tänne sille mukavasti. Tuo mukaan tää mikki on toiminnassa yömässä, nyt tää vähän vitu tässä puhua tässä sille itekseen, että joo bla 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 bla. Ja oli lasket jaks niinku menin sen tarkistamaan, niin. Se sitten vituttaa vähän, mutta no pitää laittaa sitten muteena vaan tämä kopaska. No ei nyt oikeesti. Minä nyt juoksen tuolta pikkuputkeen pitkin ja minä juoksen tuolta isompaa putkeen pitkin. Tässä on 15. Jep, 15. Blues. Hurdur. Green. Red. Browns. Blues. Green. Ei! Koska! Omat ruskeet, mitä oottakaa. Ruskeet juoskaa sinne, hyvä. Tappakaa kaikki. Ei! Ei, niitä on liikaa. Kuolee porukkaa enemmän kuin laki salli. No näin mä en tiedä, mulla kuollut kun se, mitä, 2. Ihan hyvinhän tuon sinänsä meni. Tuon laitan kaikki nämä hyökkäämään vielä vähän lisää, kun teillä on vähän lisää tämmölle. Ehkä 1 minuutin pystyy voittamaan yhden sopimuksesta, kun niitä on vähän enemmän, niin sitten ei ehkä voitakaan. Mä niinku menetin tyyliin kaikki mun hyvät minuutit siihen, mikä nyt. Ettei oo varmaankaan joku saattoi nähäkin siinä episode tai part 1:ssä. Kun tappeli sitä ihme Hydraa vastaan sillä Bloomin ja Hive Dungeon paikassa. Niin mä menetin siihen kaikki mun paratukot jälleen kerran, että se nyt ei menny ihan niin putkeen. Siinä meni varmaan se noin ihan 20 minuuttia, mutta ehkä se 10 minuuttia meni se jotenkin tappamisessa. Ei se ruveta vähän vituttamaan, jos meni tosiaan niin pitkään se yhteen kohtaan, oli vähän silleen, että mitäköhän vittu. Mä lähden sinne asti ihan juoksu. Haetaan vaikka tieltä nämä. Miksikö sitä sinä otan tuo emmekkäpuukka tuosta? Tarvitaan 1 sininen senkin hakemiseen. Ehkä sinisiä. No on vitun lintuja. Juoksepa sinne. Noin kaikki, follatkaa. Sitten 1 juoksee tuonne. Noudaa! Tule! Mitä vittu, miks te liiku? Idiootti! Paskahousu vätyys, vittu se ei liikkunut sitä minnekään. Vittu vaikka nää pukaa vähän tälle. Noin, kaikki lintsille perään. Sitten tuonne ja sitten... Mene! Siinä on 2 tällä kerran, toinen hämää niitä silleen. Liiku! Noin. Mene semmoset 1.5 vuotta, että se aktivoituu, tuo tyyppi lähtee liikkumaan, jumalauta. Toista kun pitää katsoa, mitä muuta paskaa täältä löytyy. Mä oon niinku tarkellut ihan muista, mitä tää mappi menee. Täällä nyt on kuitenkin zombeja, niinku varmaan huomista jo. Helvetistä zombeja. Mä pitää löytää niinku muutaman vipu. 2, tai niinku 1 vipu vielä. Ilmeisesti kun tuohon menee 3 vipua. Ettekä juoksi sinne alas, kun sulla nyt ei mene zombilord. Hurkunburkuja. Hetkinen, no tuliko se nyt mulla kaikki? Tänne tietenkin tuli. Minnekäs se vipuun on vittu? Onkohan se kiinni siinä? Katsin, että on kiinni siinä. Ei siis mikään muulle on voinut mennä. Eikö mitä? 2 vipua pitää vielä löytää. Jumalauta. On kyllä aikamoista paskaa. Sitten pitää vielä käydä erikseen noutamassa enemmän näitä tyyppejä. Ei, no mä oon näitä tulipaskoja. Ovi auki, tää tapahtuu hirveetä. No niin. Mhm. Joku hiljainen yhdistys paska yömässä. Mitäs täältä löytyy? Löskään täältä toinen vipu. Kyl! Mikäs muunkaan kuin vipu? Voi joku kiltsi auttaa sen silleen, no hyvä. Hetken, oliks tulla enemmän rahaa? Eipä näyttänyt oleva.
Mut tosiaan, sori siitä, että ei hirveemmin tullut videot nyt vähälle aikaa, kun ei silleen niinku ollut aikaa tehdä nyt videot. Koulu on kuitenkin ollut ja sitten no, pelannut vähän League of Legendsia vähälle aikaa ja CS siis. Sitäkin on tullut vähän pidettyä pitkästä aikaa, ihan suht paljon. Mutta ei siinä se enempää. Nyt minä yritän ainakin tehdä näitä videoita niin paljon kuin minä pystyn. Vähän harmittaa, kun en ole silleen pystynyt tekemään näitä videoita niin paljon kuin ennen. Silloin kun aloitin, tuli ihan suht paljon videoita, mutta nyt on vähän lopahtanut tämä, että kun ei silleen niinku, mä menetin tästä Dawn of War, Warhammer, ei Warhammer, kun Space Marineista tämän vitun tallennuksen, niin ei oikein, mä menisin sitä nyt vähän aikaa sitten kuvata, mutta ei hirveemmin innostunut, kun menetin tallennuksen siitä, niin tuli vaan semmonen meh-olo, ja en oo hirveemmin kuvannut sitten mitään, ja on sitten pitänyt tehdä vaikka mitä muutakin sille, että on mulla ollut ideat tehdä jotain videoita, mutta sitten on vaan tullut silleen, että en jaksa. Ja missä on takia levyönkään niitä punaisia, tää oli täällä jossain kohti. Tuolla. Ja pitäisiköhän mä sinne pääsin. Mä tiedän, että tuonne pitää saada yksi sininen minion, ja nuo pitäisi saada tapettua. Mulla on mannaa tarpeeksi varmaan, että tappamisessa on muutama isku näistä tulipalloista, niitä kuolee ehkä. Hyvällä tuurilla tosiaan, en tiedä sitten. Miten se huonolla tuurilla menee. Tosiaan, mitenkäs nyt pääsee? Eikä sillä on zombeja vähän liikaa, mä en varmaan pääsin hirveän hyvin pujottelemaan. Entä tämähän ovi aukes? Mitäs minä sitten tällä oikein? Ei kun niin, no niin. No, mennäänpä täällä sitten. Tieltä sitten. Tarvitaan sinisiä ilmeisesti vähän enemmän. Otetaanpa sinisiä sitten. 10 kipaletta. Täällä on muistaakseni zombeja tulee tuolta. Tonkkainen nyt ei... Ai vittu, juoskaa! Karkuun! Karkuun, karkuun, karkuun! Noin. Ja noin. Nyt me ei voi hävittää peli. Vai jos ne hyökkäyty yli yhden tommosen kimppuun. No niin, hyvä, sinne tuli pelastamaan! Hei, näähän vaan lentää, kun mä isken niitä. Tästä ei. Ja kyllä vähän lentelee, kun minä isken niitä. Ärsyttävän pelattavat musiikit tuli nyt jostain syystä. Tässä pelattavat musiikit pääsis tommoset... Pelattavat musiikit. Mitenkään ne hävisi niin suurin osa niistä zombeista. Tää vähän pelottaa sinänsä tämä. Ei just kuule paina tuota naburaakaan, että kaikki nämä tulis nyt minun perään, koska nuo ruskeat saattaa vähän kusastaa ja hyökätä kaikki turpaille tuohon petteen hukkuun. Tosiaan mulla tullut vähän on... Jaa, mitä vittua! Uiii, se tuleekin. Ottakaa vähän dulivälillä nuo, mä menin vähän hutinaa. Se tulee. Äkkiä. Luu. Noin. Tappakaa kaikki vittu. Hyvä ruskeet. Tappakaa ne kaikki. Ei, ei teidän pitänyt kuolla siihen vittu. Eikä minun! Tämä on oikein toimittelen tää mun taku. Tänne kyllähän on ihan hyvin nuo rusket sinänsä. Seivautuu tossa nyt perkelee. Kuolee vähän enemmän rusket kuin tässä veden rajalla. Ja minäkin kuolen kohti jumalaa, se ei oo yhtä hyvä. Äiti! Kaikki vaan takaasi. Antakaa niille turpaa rusket, nyt! No niin, näinhän se toimikin vähän paremmin. Blues. Nyt ehkä voisinkin mennä. Mä tarvitsisin kyllä vähän healthia. No onko täällä löytyy semmonen health shrine jossain kohti? Onko täällä... Mitä vittua? Paljonko teitä oikein on täällä? Pitää vähän lillustella tässä, niin tulee sitten mun perä. Miten näitä zombeja on näin paljon? Miksi ne juoksenut nopeasti ja miksi ne on rumia? Monia kysymyksiä, mutta niin vähän vastauksia. Noin, hyvä, ruskeat paskat, alkahan tulko nyt. Kääntääkin näin päin, noin, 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 tulkaa, tulkaa ja sit. Attack! Tämä luulis toimiva. En ehkä menetä yhtään tyyppiä. Yes! Victory! Ja sit täällä on joku yks vammainen zombista, joka tappaa kaikki sille muin. Hyvä, ei oo enempää. Tänne kyllä muistaakseni tulee
Siinä on health shrine, siinä on vähän manaa, ei manaa kuin blue höskää. Mitä 13? Viskataanpa kaikki 10. Tai no 2 nyt ensin. Nää alkulämmittelyksi toinen. Noin, se tuli vähän manaa. Mutta mitäs mä nyt täällä pitikä tähän? Mä saa tulta mitään. Hei eteenpäin. Tunkka täältä sitten löytyy jotain vähän järkevämpää. Hyvällä tuurilla. Mutta kuin zombeja. Ei vit. Tulipallo. Vähän ylimääräistä tulipallo. Vittu, no niin hyvä kuolit. No niin. Vittu kun mä häviän varmaan tämmösellekin pikku lillukolle. Sitten semmoiselle pikku möllelle vaan tosta. Mä sit nuo hei hyökkäämään, se on hyvä. Manastroin. Noin, kiitos. Sitten tuo iso lilkka, tai sitten tuo iso mölly pitää tappaa. Noin. Jaa, no se kuoli sen tulle, hyvä. Otetaanpa täyvät manaat näistä bluilta vaikka, kiitos. Otetaan muutama punainen. Tää on vähän useampikin punainen, kyllä kelepas. No ei sit. No tosiaan haluaisit työministä vaikka... Ei kun sinne. Haluat vaikka sen pienen muurin siitä, niin pääsis vähän eteenpäinkin jossain välissä. Noin. Follow me! No siis nyt muutama punainen. Sinisen tarvin yhden aina, että saan sen. Saan sen jutun sille itselleni, mutta... Mulla on tämmönen taktinen höskä tässä, että mä laitan näin nämä punaiset tähän. Sitten oottelee vähän aikaa, kun ne ampuu kaikki. Sitten mä muistaakseni laitan tuonnekin muutaman niinku näitä. Niinku tuonne suoraan eteenpäin. Tuossa on tuo toinen puoli, niin sinne on laittanut yleensä muutaman punaisen aina. Tässä nyt kuitenkin menee vähän aikaa, kun tällä takulla tämä menee, mutta no. Ei mahan mitään. Eipä ainakaan kuule turhia minioneja. Mutta mahan mulla on 7400 rahaa. Ihan hyvin sillä pitäisi saada jotain hyödyllistä ehkä joskus. No niin, tuhatkaapas nyt, tai tappakaapas nyt. No niin, kaikki siniset mielellään sulle sitten vaikka tänne. Ei siniset kuin ruskeat. Puolustetta vaikka niitä punaisia niinku siinä. Blues. Ja sitten vaikka siniset laitetaan vielä siihen taakse, niin ei varmasti kuole kukkaa. Käyn vähän houkuttelemassa lähemmäs näitä möllejä täältä. Tulkaa. Nuttiin kyllä noita mällejä pitää varra. Hyy! Mä tekkään ihan vitus nimit täältä maake. No. Yrittäkääs nyt kuolla vähän nopeammin sit. En jaksa ite hirveen ruveta hakkaamaan, kun mä tarvin kaiken halti mitä mulla on, niin noita isompien möllien tappamiseen tulla, kun ne oikeesti tekee ihan helvetin sitä maakea, mitä mä muistan ainakin viime kerrasta. Se en sitten tiiä, jos mun mielikuva on vähän väärin, mutta kun eikö tässä niinku armoria pysty ostamaan vähän lisää, no ihan varma. En muista ollenkaan, mutta ainakin Overlord 2 pystyy ostamaan armoria. Ja, tai sinne armorit, paremmat armorit pystyy ostamaan ja sitten pystyy ostamaan paremmat asset, yllätys ja... Tai nyt sinne pitäisi ottaa helmettikin erikseen. Miksi sulla ei päätä? Miksi sulla ei ole päätä? Minne sä oikein juokset? Jos nyt vaikka yrittäisin tappaa sen. Tai kyllä varkka tulee sininen mällinaama. Turr! Hei! Hyvä se hajos! Hei! Mennäänpä vähän tän taaksepäin. Ei! Se seuraa minua! Noin. Mistä? Ai! Tulipallo! Tulipallo! Aha. Noin. Tulipallo. Hyvä ne osunut, mä osasin väestön tällä kertaa. Mutta vielä on siis näille normisompeille vittu. No niin, hyvä, kuolkaa nyt kaikki. No niin, hyvä, ne kuolisit kaikki siniset takaisin.
No niin, hyvä kaikki, sinistä pitäisi nyt tulla takaisin. Ettekö tuo siviset tänne vitu urvelot? Greens. Vittu näissä juosten. Yksi arvelle zombi on tällaista. Tapetaanpa se. No niin, yksi osuma noin, kiitos. No niin, nyt ne sitten tulee. Voi vitu urvelot. Yksi tyyppi tarvitaan ottamaan se siitä. Noin, nyt me päästään eteenpäin tältä helvetin dungeonista. Jos me nyt vaikka niinku päästäis tänne... Miksi sitä nyt sanotaan? Sinne kaupunkiin, kyllä. Mikä onka? Jos vaikka sinne pääsis pikkuhiljaa. Pikkuhiljaa. Mä en muista, aloinko mä käytän vielä se niinku niitten elfien paikka täysin läpi, kun meillähän on kuitenkin... Ei meillä sitä varmaan täysin päästy läpi vielä kuitenkaan. Tämä peli on kuitenkin yllättävän pitkä, kun mietti, että tämä paikka pitää käydä läpi, tämä kaupunki. Sitten pitää käydä se elfien paikka läpi. Sitten kun käyt se elfien paikan läpi, tulee dwarfien paikka. Ah, niin, ja tuohon pitää vielä rullata auki. Ja sitten dwarfien paikan jälkeen, muistaakseni hyvällä tuurilla tulee vikabossi. Olisikohan näin? Tai tässä nyt ehkä se, ehkä tämä menee siihen 30 videoon. Riippuen toki siitä, miten pitkäksi mä tämän laitan, jos tää nyt joku on se 6-7 tuntia sitä peliä. Miksi sillä on korkokenttä tulee jäti päällä? Mitäköhän vittua. No, mennäänpä tänne. Mitäs täällä tapahtuu? Eli siis... Kanan munia! Hetko, mitäs minä näenkäs? Sillä on 3 tuommoista töpyä. Oho, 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 oho. Ja hyvä, hyvä, hyvä. Mutta kun tarvin 200, voi jumalauta, minun pitäkää heti myös muutama oma pois. Eli toisin on kaikki muut vatsi sinistä. Mulla sitten vaan heittelen tämän balluroidan tänne. Päästäkääs nyt vähän. Laitetaan kaikki ylimääräiset pois. Noin, ja sitten kaikki työ. Noin, ja sitten työ saa tulla takaisin. Noin. No, no. Hei, ku vittu, no niin, meni se harmaa sinne pois. Lähtikö ne pois sieltä? Enkö mä nähnyt yhtä ihmistä siis tässä? En ne vaan hävis, mitä vittu? Joo, aika köyhä. Lähtivät vaan karkuun tästä paikasta. Nyt tuntuu aika... yksinäiseltä. Jättivät mut yksin tänne jotenkin vitu tökkien kanssa. Sitten tämmösen vitu sinisten mulkku. Mitäköhän ne pääs muuten tänne läpi nyt lintuja? Hetko näin, mitenkäs tämä nyt meni ikään? Käy mä ohjelmassa. No, tulkaa, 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 tulkaa. Siellä on täältä on miksi. Homo! Vittu, minä inhoan noita vitulliskoja. Kohan se sinne ei vittu kuole. Kun minun pitäisi saada niinku varmaankin niinku nuo linnut hyökkäämään tuon helvetin liskoon. Oho, caps lock. Että... minä pystyn menemään aikaisemman tuon... högödyksen. No, seuratkaa! Seuratkaa. No niin, menkää. Menkää siniset. No linnut kyllä hoitaa. Ei linnutti, juoksi te karkuu. Tulkaa pois. Mitäs näitä lintuja tarpeeksi? Kivitä. Noin. Seuratkaa! Follow me! Follow me! Noin.
Josko! No nyt pitääkö se loppuun asti, kiitos. Kyllä nyt nokkisivat tarpeeksi kauan sitä. Ehkä just ja just saatan saada nämä sille. Yes! Victory! Jos kaikki vaikka tulisi se takaa sille. Se oli nyt kuitenkin tappautu. Naura vaan sille. Räkäinen naura, kun tuo linnut tappautu yhden. Hei, sehän hävisi se tyyppi sille. Meillä saisi nuo kaikki loput linnutkin häviämään tästä nytkin vittu. Noin. Sitten käy hoktelemassa nämä linnut siellä. Noin, hyvä. Ei, kun tulka. Noin. Vähän vielä tännepäin, No hyvä. Estesi. Tässä mä käyn ohjelmassa mun sinistä silleen. Jaa, loppu range keske. Eipä ohjatakaan sitä silleen. Ei! Hyi! Hyi, tuommo iso punainen. Iso punainen saa luvan kuolla. No nyt ja sitten vittu tulee saatan niggerisille. Mä haluaisin nuo vitu viis kökköä tuolla, mutta kun ei pyge, kun tässä on tuommoinen, en vittu jaksa hakkeella. Ja täällä tulee joku hemmetin zombiarmeija ja sitten tappaa kaikki. No niin, minähän sanoin. Siellähän se zombiarmeija villiintyy. Menkähän nyt muutama sinne, kiitos on full healthista, koska on muutaman kymmenen sinistä muutenkin heivamassa vittu. Tuonne noin, tuonne siniseen nydyylään. Miksi tuomen pitää olla tässä pelissä tommonen hemmeti nydyyli? Mä tarvin ehkä 5 näitä hyvällä tuurilla. Siis tommonen lisko, joku tommonen... Mikä järki? Joku tommonen hemmeti iso lisko, joka tappaa kaikki. Onks mikä ei pärjää sille kunnolla? Et siinä niinku pitää olla taktikointi, että saa tapettua yhden tommosen vitun mulkkulisko. Voisihan mä toki käydä näillä tappamassa, jos mä haluaisin, että... Se tosiaan vaatiikin sitä taas vähän sitä taktikointia. Nyt se kato lähti pois. Kyllähän mä saaksin näin sen, saisin tapettua, mutta kun mulla on... No, tois kyllä saisi hyvin rahaa, mutta vittu, en jaksa. Olen vain liian laiska tommoseen rahaa hommaamisessa. Nyt vaan pitää tehdä semmonen ovella suunnitelma, että... Täällä on tää zombeja ihan suunnattomasti muistaakseni. Noin, työ siihen ja sitten... Browns. Pois, ne meni siihen tyymään. No, tehdään sitten näin. Tapetaan kaikki yksi kerralla, näin se toimii. Tykkääkö nämä käyttää zombien käsiaseen? Se varmaan toimii aika hyvin. Kaikki vaan päälle. Ei! Kuoli yksi. Mutta se ei kuollutkaan, me revivaamme hänet. Noin, nyt meiltä ei kuollut yhtä. Olenkin vain niin ja... No niin, ei oo yksi zombi ennen. Nyt vaan tarvitaan punaasi. Siihen tuli se. Tuolta meidän pitäisi päästä pois. Ja tuonne me ollaan menossa kohta puoliin. Otetaanpa siitä Minions-peli nopeaa. Ai, se olikin Domination-peli. Mikäs siinä? Kelpas kyllä vähän saa punaasia nyt, mutta no. Juu, nyt päästiin sinne ihme kaupunkiin tai kylään, mistä minä puhuin äsken. Niin kuin näette, Heaven speak awaits me. Intruder, et oo tosis. No tapetaan sit tuommonen kuin knightyy. No eipä tainu olla, kun kävi suoraan päin naama, kun kävi täällä vähän. Miks nämä kaikki käy minun kimppuun? Mitä mä oon teille tehnyt vittu? En ole tehnyt teille mitään. Mitään. No niin, aksapa tämä portti, ja niin kaikki, jotka haluaa, pääsee pois. Noin. Hei.
Since Sir William returned from his last crusade, the city has spiraled into chaos. There are zombies everywhere. Some say demons too. And we even had to cancel the royal wedding. Some young harlot, I imagine, with full breasts and an empty head. Could you look into it, Lord? I should stay here. Do what I can for these folks. Some are as frightened to go as they are to stay. Well, that's just typical of her. I mean, of her type, sire. A silly little wench, too daft to know what she's getting herself into. Honey. Sir William used to visit the inn, and it worked to drink there. Kyllä sinne joku saisi hyvä asse, no niin. Joku se tapetamatta, siis tapetaan, kun otetaan täältä kaikki hyvää, mikä vaan saahan. Mitä siellä nyt tapahtuu? They say that Sir William's knights have special armor, crafted in a magical forge below the city. I don't know about that, but they sure are tough brutes. No niin, siellä saatais uusi smelteri. Mutta kun minä olen laiska paska, niin me saamme tuolta uuden spellin. I like objects. Niin, minkähästä me aika pitää kipittää. Niin sen takia, että miten? No, kipitelläänpä ympäri paikkaa sitten, kun en tiedä yhtä minne mennä. Laitan täältä kaikki. Rahat, yhmäs, pöllimme kaiken. Rahat on meidän, kaikki on meidän ja aseistukset yhmäs on meidän. Saiskohan kukkaan tuosta paremman aseen itselle? No sais sen siellä. Sielläkin on muutama hyvä ase. Jos ketään kiinnostaa, noin. Sitten käypä täällä nopea. Katsotaan mitä täältä löytyy. Olisikohan meillä nyt kaikki omat. No tulkahan nyt työki. Saa jäädä se patsa siihen hyväksi aikaa. Käyn täällä muureilla vähän riemusta. Täällä pitäisi löytyä ainakin muutama vartija. No, sillä hakkaa joku zombeja vähän. No, no eipä mennäkään tänne, kun ei oo punaisia. Ois mä sit toki voinut muuta mennä, mutta enhän minä sinne tietenkään mitenkään mennä, kun ei punaisia. Mukavat miekät näillä mukaan olla kuitenkin, mutta armorit vois vielä vähän paremmat olla. Katsotaanpas. Jospa, no en mene kyllä vielä ekstota. Se on kuitenkin ihan täysin tullut. Käypä pelimässä kaikki rahaa täältä taloista. Hakataan ovet sisään, mennään hakemaan kaikki mitä sieltä löytyy. Kuha ette sinne tulee, vittu menee. Noin. Ruvetkaan nyt niin monta kuin vaan pystyt siitä, kiitos. No niin. Siinä menee dinkissä 5 kappaletta, niin eikä sinne mitään. Missä on niinku... Joo, tiiä sinä sit puhuit sit minua kiinnosta. Porukka vaan lähti kipittämään hirveitä kyytä, sillä on nyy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 y
Have you seen the Citadel? It's guarded by flying demons. There's no cure for it. No cure. Jep, jep. Hetkinen, mitä sieltä löytyy? Punaisia, punaisia ja punaisia. Green. Ja siniset vittu. Vaikka vihreältä, kiitos. Nyt on yksi ylimääräinen punainen. Noin. Nyt on 5 nuuta. Ja 10 ruskeita. Mutta mä voisin tällä kertaa lopettaa tämän kuvaamisen. Tähän on sitä tullut semmonen ehkä tunti nyt kuvattua, että nähdään sitten seuraavan pelin parissa tai seuraavan videon parissa, että hyvät päivät, illat, yöt, aamut, viikot. Joo, no, heippa.